se sulle? Kun pulja näiden neitosten kanssa syntyy luottamuspula. Sut eik suotta kutsua, se vaan tuottaa sun luo. Nopea elämä naiset mun päähän muokannut kuvan, josta sä poikkeet täysin, siksi on kuolannut sua. Mä digaan sus vägää, ditsaa mut jääbää. Edes mä en saa pilattua tätä. Jos jotain luvataan se pitää, ja jos ei pystytä niin sit ei luvata ees mitään. Se ei oo koskaan et mä koitan, vai jos sä tarvit jotain niin mä hoidan. Täytyy pikemminkin vaan pyytää kun kysyy. Anna mun olla syypää sun hymyyn. Voisinks mä olla se sulle? Se tunne, anna mun olla syypää sun hymyyn. Mulla on kaikki mitä sä tarvitset, mä näytän hyvältä sua varten. Anna mun olla syypää sun hymyyn. Voisinks mä olla se sulle? Voisinks mä olla se sulle? Mun ajatusmaailma voi olla vaikeeta tajuu. Näil bimboille jo haju mitä naiselta haluu. Ysäril Nate Dogg neuvo, älä tee horosta vaimoa. Haluun jotain makeet, en voi tarpeeksi korostaa aitoa. Tarvin sua rauhoittaa mun menoa. En pyrkyri nuole perästä paulomaan mun egoa. Sus riittää fiilattavaa, leikkaamatonta 100% priimaa.